tuoreen teknologiaura-tapahtumaan Pakkahuoneelle, joten kertokaapas ihmeessä, ketä te ootte. Tulkaa vaan vähän lähemmäs. Mä oon Eeva Pyynikin koulusta 9-luokalta. Okei. Ja mä oon Anas kans Pyynikin koulusta 9-luokalta. Okei, millaisilla fiiliksillä te olette lähdössä tapahtumaan? Ootteko te esimerkiksi tulossa katsomaan jotain tiettyä standia vai? No, kyllä jännittää vähän sen, kun tuun kattoo vähän kaikkea sille, kun on mielenkiintoista. Okei, entäs sä? Mäkin tuun ihan yleisesti kattoo ihan kaikkea, että ei mitään tiettyä. Eli ei ole tulevaisuuden suunnitelmat vielä ihan selvillä? Ei. Ei oikeastaan. Ei mullakaan. Mitäs kiinnostaako teknologia ylipäänsä? Joo, kyllä. Se on niinku kaikkialla, niin sitten se on sellaista, että niinku on mielenkiintoista. Niin. Okei, mitäs Anas? No, se niinku laajenee koko aika, kun mennään eteenpäin, niin kyllä se on aika kiinnostavaa silleen, sillä tavalla. Okei, ei muuta. Mä toivotan teille oikein mielenkiintoista päivää. Kiitos. Yes. Hei, tässä on nämä ohjelmat. Muistakaa osallistua tuohon arvontaan. Siinä on pääpalkinnalla lahjakortti, millä voi ostaa kännykän tai tabletin. Kiitos. Mihin mentäis? En tiedä. Aloitaanko perältä? Joo, mennään vaan. Moi! Mikäs tää on? John Deere metsäkoneita teemme. Kiinnostatko ajaa simulaattoria kenties? Haluatko sä? No mä voin kokeilla. Joikkarista kiinni ja kokeilet miten se toimii. Sitten on koura auki ja kiinni täältä sitä tarkkoa. Toi V-haarukka tuossa kuvaa vähän missä kohtaa se koura on menossa. Yrität saada vaan sen silleen, että tuo puu tulee tonne pohjaan. Terve! Moro! Moikka! Moi! Hei! Moi! Mitä täällä tapahtuu? Mitä tää on? Mitä täällä tapahtuu? Joo. No me ollaan se, niin se esiaste periaatteessa näille yrityksille, mitä tässä ympärillä. Me tehdään sitä suunnittelua. Ja meidän homma on se, että me mietitään ratkaisuja ongelmiin ja tehdään niistä sitten esimerkiksi malleja ja piirustuksia ja toimitetaan ne sitten sille asiakkaalle koneistusta varten tai ihan mitä lopputuotetta varten. Hei. Tuolla etuovilla jaetaan flyereita ja Joo, eli tarkemmat ohjeet. miten tähän kouluttaudutaan? Tämä kouluttaututaan esimerkiksi tuosta ammattikorkeakoulusta insinööriksi tai diplomi-insinööriksi. Tai sitten meillä on myös muotoilijoita, suunnitteluassistentteja. Eli meillä on aika laaja se kavalkaadi, mistä voi päästä näihin hommiin. Joo, huomattiin mikä se on. No, osaisitteko arvata, mistä siellä on kyse, mitä siellä on liikenteessä? Joo, varmaan joku yksi LED-valo, se pyörii niin lujaa, että se näyttää siltä, että siinä olisi niinku yksi kuva. Ihan yhtä, mutta aika lähellä mennään. Pitäisikö meidän pysäyttää teille sen, niin saatte hyvää havaintomateriaalia siitä, että mitä siellä oikeasti tapahtuu. Eli se mitä siellä on, niin täällä on tosiaan tämmönen LED-valorivi, mihin johdetaan sitten energiaa tuolta ton harmaan pohjaboksin kautta. Sitten tää pyörii. Sammutinkohan me sen uudestaan varmaan. Pyörii niinku vakionopeudella. Ja sitten toi ohjeistusohjelma, mikä sille on tuolla taustalla. Niin se sitten antaa sille ohjetta sitä mukaan, että minkä värisenä sen ledin kulloinkin täytyy olla. Eeva ja Anas, teillä alkaa olla päivä pulkassa. Minkälaiset fiilikset on nytten? No oli kyllä tosi mukava päivä, että kyllä voisi tulla ensi vuonnakin, jos pääsee. Ja oli tosi kivaa ja opettavaista. Aivan loistavaa.
tänne voi tulla joka vuosi periaatteessa. Olisiko teillä jotain kehitysideoita tuleville vuosille? Mitä täältä vähän niin kuin puuttuu, mitä voisi ehkä olla? No kyllä jalat vähän väsy tässä kävellessä, niin mun mielestä tänne voisi laittaa jotain istumapaikkoja, voisi istuutua ja keskustella mitä on nähnyt. Ja niin kuin, sille vähän levätä ja sitten jatkaa tätä kierrosta. Ei muuta sitten kuin oikein hauskaa loppupäivää teille. Joo, kiitos samoin. Kiitos, moi moi! Moi moi!